Tervetuloa U-studioon. Ruotsi murskasi Suomen jalkapallon EM-karsinassa maalein 5-0. Täällä ollaan Timo Innasen kanssa pohtimassa ottelun jälkipuintia. Timo, olit itse paikan päällä Tukholman Råsundalla. Minkälaiset tunnelmat ottelusta jäi? No, aika sekava kaiken kaikkiaan, että otteluhan käytännössä ratkesi niin henkilökohtaisiin virheisiin aika alussa. Oikeastaan 2-0 tilanteen jälkeen matsi oli käytännössä ohitte ja se on hankala sitten tietysti tehdä analyysiä, kun käytännössä Ruotsi passivoitu aika paljon maalejen jälkeen ja Suomi sai ainakin näennäisesti sitä syöttöpeliä kulkeen siinä, mutta kyllähän nuo henkilökohtaiset virheet on myös sitten osoitus siitä, että se pelitapa ei ollut kaikille selvä, kommunikaatio ei pelannut ja paljon yksittäisiä virheitä tehtiin, niin kuin Miksu Paatelainen teki, että hän laittoi Jaakkolan maaliin sinne, joka oli täys floppi ratkaisu muutenkin, että en olisi ikinä uskonut, että tuommoista virhettä voidaan edes tehdä siinä. Että se oli niin kuin tämmöinen yksi karkea esimerkki. Jos miettii maalivahtipelutusta, niin olisiko sitten parempi vaihtoehto ollut se, että Jaakkola olisi pelannut San Marino-ottelun ja sitten taas Lukas Radetski tuon Ruotsi-ottelun? No ehdottomasti mieluummin vaikka noin päin, mutta mä itse peräänkuuluttaisin sitä, että Radetskin annettiin pelata San Marino-matsi, minkä hän pelasi loistavasti, paitsi se yksi virhe. Et tässä tulee, jos me puhutaan pelirohkeudesta, jos me puhutaan siitä, että me luotetaan nuoriin, niin ei yksi virhe San Marino-matsissa voi olla sitten sellainen, että hänet penkitetään seuraava matsi. Tai sitten voidaan lopettaa ihan kokonaan puheet mistään hemmetin pelirohkeudesta sun muusta, että uskalletaan antaa vastuuta. Tämä oli niin kuin Radetskiakin niin kuin hirveä pyllistys Radetskia kohtaan. Ja tavallaan tässä sitten raiskattiin myös Jaakkola, koska hän laitettiin niin ilkeäseen paikkaan, että ei hänellä oikeastaan ollut mitään muuta kuin hävittävää siinä. Koska se, joka vähänkin ymmärtää jalkapallossa, tiesi, että tuolta tulee takkiin Ruotsista. Niin jos ajatellaan ylipäänsä jalkapalloa lajina, niin eihän tämä mitään jääkiekkoa ole, eikä puhuta mistään maalivahtien vuoropelutuksesta, vaan kyllähän jalkapallossa kai selkeästi pitää olla ykkösmaalivahti. No ehdottomasti, ja se pitää valmennusjohdon osoittaa. Radetski on yksi maailman lahjakkaimmista maalivahdesta tällä hetkellä. Vaikka Tanskassa on ollut tavallaan ongelmia sitten valmennusjohdon näin kautta, että tässä voidaan ihan kuriositeettina sanoa, että hän olisi saanut Manchester Unitedin sopimuksenkin, mutta hän ei vielä halunnut. Mutta se kertoo siitä, että hänellä on niinku vaihtoehtojaan paljon ja nyt se on kiinni siitä, että nuori maalivahti saa sen oikean pelipaikan sitten, missä torjua. Mutta niin kuin maalivahteena kuitenkin hän on Fredrikssonia ja sitten Jaakkolasta puhumattakaan, niin heitä selkeästi paremmin kaikilla osa-alueilla. Entä muuten roolitukset? Olet niistäkin ottelun jälkeen jo ottanut kantaa niihin. Miten näin roolitukset muuten tuossa? No ne epäonnistu puolustuksen osalta täydellisesti. Että on uskomatonta, jos me ajatellaan, että Belgian matsissa lähdettiin jo vähän tätä uuden sukupolven puolustuslinjaa rakentaa, niin okei, Toiviolla ja Moisanderilla oli lieviä ongelmia, varsinkin ilmapelissä pääpalloissa. Niin nyt he pelasivat, Moisander pelasi vasempana laitapuolustajana, Toivio oikeana laitapuolustajana. Paikka, jota hän ei juuri ollenkaan pelannut, mutta hän on sen verran hyvä pelaaja, että hän hoiti senkin roolin, varsinkin sinne puolustussuuntaan kohtalaisen hyvin. Mutta jos Miksu ajattelee, että nyt rakennetaan sitä runkoa niin kuin tulevaisuutta, niin ilman muuta Moisander ja Toivio on ne kaksi pelaaja, joka ottaa sen keskuspuolustajan ja lähtökohtaisesti pelaa siinä. Ja sitten ne laitapuolustajat on sitten makuasioita. Nyt näytti siltä, että Pasasesta ei ole kuitenkaan siihen puolustuslinjan johtajaksi, niin hän on yksi vaihtoehto sinne oikeaksi puolustajaksi, mitä hän on kuitenkin Werder Bremenissä pelannut monen vuoden ajan hyvin. Hän on hyvä avaan peliä ja pystyy tukemaan hyökkäyksiä. Sitten vasemmalle puolelle on mielenkiintoista, että onko se Jukka Raitala mahdollisesti sitten vai mitä se vasemman laitapuolustajan kanssa tehdään, mutta kyllä nyt pitäisi ehdottomasti sementoida Moisanderille ja Toiviolle se toppareiden paikka, että he on vielä seuraavat 5-7 vuotta, niin olisi ne vastuunkantajat. Et nyt on pakko vaan uskaltaa antaa ja löytää oikeat roolit. Miksi on puhunut paljon siitä, että pitää löytää kaikille pelaajille oikea tehtävä, oikea rooli kentällä, niin eihän ne voi yksinkertaisesti, jos sä joudut vieraille pelipaikoille kovassa vierasmatsissa Ruotsissa, niin se on ihan selvä asia, että niitä virheitä sitten tulee. Ja Heikkinen tietenkin, kun hän aloitti, niin hän ei ole mikään toppari. Eikä hän mun mielestä niin kuin avauksen pelaaja pitäisi lähtökohtaisesti enää maajoukkueessa ollakaan. Että hän on enemmän tämmöinen hyvä ringin leventäjä. Että näin puolustuksen osalta. Ja jos ajatellaan koko ryhmitystä, puhuit tuosta, että esimerkiksi toppareiden roolitukset pitäisi laittaa pysyvästi kuntoon. Tietyt miehet peluttaa sillä paikalla, koska he pelaavat myös tulevina vuosina. Onko mitä muita
pelipaikkoja tuossa roolituksessa sitten ylempänä kentällä, jotka pitäisi tässä vaiheessa selkeästi asemoida, että tämä mies pelaa tätä paikkaa ja sen jälkeen ehkä miettiä jotain muita paikkoja, joissa kierrätetään pelaajia? No kyllä siinä on, että tietenkin yksi on se vasemman laiturin paikka, että Per-Parimi Hetemäki oli aika pirteä nyt siellä. Et nyt meidän pitää vaan tietysti, miksi sun pitää linjata, tullaanko me tulevaisuudessa pelaan selkeästi laitureilla vai olisiko he sitten, että pyrkisi ehkä vähän enemmän kaventaa keskelle, mutta lähtökohtaisesti mun mielestä Per-Parimi Hetemäki on se mies siellä vasemmalla kaistalla, joka sinne kuuluu ehdottomasti. Ja sitten ei keskikentän keskustassakaan hirveästi valittamista, että Väyrynen pelasi suhteellisen hyvän matsin. Mun mielestä Roman Eremenko oli ihan Suomen paras tuossa matsissa, että se keskikentän keskiakseli on ihan hyvin, mutta siinäkin pitää sitten sitä roolitusta miettiä, että onko Väykkä se pelaaja, joka tekee paljon niitä taustanousuja vai onko hän sitten Roman kanssa vähän semmoinen, joka enemmän suojaa vielä puolustusta, että se ei oikein nyt, se ei toiminut, että toppareita ei suojuttu tarpeeksi hyvin, että Roman oli vähän yliaktiivinenkin sitten hyökkäyssuuntaan ja Väyrynen taas sitten tavallaan antoi Roman tehdä liikaakin peliä, että se oli aika yksipuolista, mutta sitten se oikea laiturin tontti on tietysti ongelmallinen, että Kappe Hämäläinen ei siinä onnistunut kovin hyvin. Ääritalo oli piirteempi, kun tuli vaihdosta kentälle, mutta Kappekin on niin selkeästi keskikentän keskustan pelaaja, että hän on aggressiivinen, hän osaa tehdä pallonriistoja, hänellä on nopeat jalat, hän etsii kakkospalloja, että hän tappelee mun kirjoissa sitten Mika Väyrysen kanssa sitä pelipaikasta. Ja tässä tulee aina just siihen, että puhutaan aina roolituksista, niin se on älyttömän tärkeää, että siellä kentällä on mukava olla ja pääsee pelaamaan niillä vahvuuksilla. Että oikean laiturin paikka on ongelma maajoukkueessa. Muutenkin laitureita, että Per-Parimi Hetemäki on oikeastaan ainoa semmoinen kansainvälisen tason vasemman kaistan pelaaja tällä hetkellä. Se on surullista tietysti. Mitä tämä sitten tarkoittaa, jos tuohon oikealle kaistalle ei oikein ole luontevaa pelaajaa, niin pitäisikö siitä vetää jotain johtopäätöksiä taktisesti? No ehdottomasti pitäisi, että nyt pitää miettiä sitä, että miten me voitaisiin se keskialueen muuten ne pelaajien roolit siinä ryhmittää. Voisiko se olla tavallaan, että niin kuin miksi sun pelitavassa onkin, että laita puolustajan pitäisi sitten entistä rohkeammin nousta sitten, mutta tavallaan en tiedä, että onko Jukka Raitalallakaan, niin onko kykyjä riittävästi sitä toteuttaa ja oikealla puolella sitten Pasanen, että onko, että pitäisikö se pelisysteemi sitten tehdä vielä vähän piirun verran puolustusvoittoisemmaksi ehkä kuitenkin sitten ja iskee vielä enemmän sillä suunnanmuutospelillä kuin sitten pallohallinnalla, mikä maajoukkueessa on vaikeaa toteuttaa, kun niitä yhteisiä päiviä on vähän, mutta sen verran vielä pakko sanoa sitä topparipuolesta, että Moisander ja Toivio on aika hyviä avaanpeliä jalalla. Ja Ruotsia vastaan huomasi sitten taas, kun Pasanen on periaatteessa parhaimmillaan siinä ihan ok, mutta nyt Ruotsia vastaan ei onnistunut, mutta sitten justiinsa Heikkinen, niin hänen niin kuin rajallisuutensa pallollisena korostui. Ja miten Miksu halusi, että pelataan koko ajan lyhyellä, niin sitä tämä topparit ei pystynyt toteuttaa. Ainoa, minkä syötö he pystyivät antaa, oli se, että he löysi Roman Eremenkon 2 metrin syötöllä, jonka takia se peli puuroutui jo siellä oikeastaan synnytysvaiheessa. Ja varmaan siinä käy sitten sekin, että hyökkäjätkin joutuu tulemaan tavallaan liian paljon palloa vastaan usein. Just näin, ja sitten kun siinä ei ole, jos ei toppari pysty avaamaan välillä nopeasti laitaan, jos ei ne pysty avaamaan vähän yksinkertaisemmin, sitten jos se on vain yksi malli, niin se on hirveän helppo vastustajan sitten puolustaa ja organisoida se puolustus siten, että tilaa ei paljon ole, että senkin takia Suomi oli hyvin aseeton jo oikeastaan puolessa välissä kenttää sitten. Sitten vielä yksi nopea kysymys. Mikä yksi johtopäätös päävalmentaja Miksu Paatelaisen pitäisi tästä ottelusta tehdä? No kyllä se on ensinnäkin se, että rooli kuntoon ja toiseksi pitää löytää se oikea peli-identiteetti Suomelle. Se on edelleen selkeästi vaiheessa. Nyt pitää miettiä, mitkä on meidän pelaajien vahvuudet ja sen varaa rakentaa se. Mä oon edelleenkin sitä mieltä, se ei ole pallohallintapeli. Pallohallintaa pitää olla, mutta meidän pitää lähteä kuitenkin niin kuin puolustuksen kautta ja mennä enemmän sinne Hodsonilaiseen malliin takaisin, että miksi sun pitäisi, niin kuin sanotaan, että pari piirua realismia ja järkeä siihen, ja se haihattelu pitää loppua tuohon matsiin. Aivan, eli tiivistetysti voisi sanoa, että vanhalla kunnon suomalaisella sissitaktiikalla kohti parempaa huomista. Eikä välttämättä sissi